meitsi on pakpaa, ja niin kuin te näette, nyt on Slime VR vuorossa, ja cool. Mä kuulen hyppimistä mun, hyppimistä mun takaa, no siellä on Kisuli, hello Kisuli. Where are you going? Älä tule mua päin. Hello Kisuli, what's up, cute? Harvi kun mä kosin sen oikeesti, se olisi niin siisti ottaa sitä kiinni ja silleen hello, you're so cute, did you do that? Mä imasin sut tänne. Noni, you are mine. Pääsis mä tänne? Ei mä pääs sinne. Huh? You are mine. Sun nälkä. No mä voin antaa sen ruoan sulle. Hetki. Mä en tiedä miten mä käytän tätä. Oho, sorry, mä ammuin. Pitän epätoivasti keksiä. Näin, okei. Okay. Mä keksin, miten siellä ammutaan. Hello. Siellä on plortti. Haluatko syödä sen plortin? Ja sitten näin. Noniin! Nyt sä oot iso ja söpö. Liian söpö, ollaanko se totta? Oh my god, mä sinkin uskon, että kissoin näin lähtee. Oi, tämä on tällainen lentävä slime ja kaikkea. My happening. Hello, cutie. You are so cute. Hello, älä mene karkuun. Mä tuun moikkaamaan teitä. No täällä on sitten nähtävästi teleportteja sun. Mitä te teette? What are you doing? Toi näyttää siltä, että se haluaa sen pois selästänsä ja toinen se, enpä mihinkään haluan, tässä näin. No hello cuties, hello, menkää pois. Hui kauhia, mä en oo yksi teistä. No sit täällä on Ducky. Oh! Kissa, älä säikyttele. Käydä vaikka viidakos näin alkuun. Eli täällä näin, tää on aika kotoisan näköinen place itse asiassa. Siellä on kana. Mitenkäs mä ammuinkaan näin? On kyllä tähän nyt häkkiin. Sitten täällä on lisää tällaisia. Uhuu, tää on oikeesti... Oh my god, tämähän on iso place. Mä voin ottaa täältä niinku näitä marjoja, missä on herneitä. No sovitaan, että ne on herneitä. Sä voin mennä tänne silleen, hello, haluuks posahtaa? Haluuks posahtaa vähän niinku silleen niinku you know. Niinku silleen niinku sano silleen, että hei, I'm so cute. I'm too cute. Tai silleen, you know. Se posahtaa, hui kauhia. Kauheaa. Tää vesi näyttää siltä, että mä voin mennä sinne. Älkää se... Oi! Vesislaimea! You are too cute! Ei, sori, mä oon sun päällä. I'm so sorry. Miss sun naaman? Mä oon sun naaman, enkä ollut sun päällä. Hello! No entäs mä menen silleen... Pystyis mä laittamaan pään veden alle? Pystyyks mä? Au! Mä pystyn tekemään sen... Jee, mun pää on veden alla! I'm so happy now! I did it. Onks täällä salari? Oh my god, tää place on itseasiassa aika iso. Onks täällä salapaikka? Miten mä hyppään tässä pelissä? Mä en pysty hyppimään tässä pelissä. Okei, salapaikka tai ei? Oh, tipu! I save you, my Fredo! Mä seivasin sun elämäsi. Oletko sinä happy? Älä mene niin kauas! Tuollakin on jotain. Noniin, tipu! Tipu, you are so cute! Oh my god, katsokaa miten söpö se on ja pieni. No mitäs muuta täällä on? Hello cuties. Tää on oikeesti valtava paikka, en mä edes tajunnut, että tää on näin iso paikka. Niin kuin, oh my god. Lisää kisuja. Mikä tuo ääni oli? Hunter, oh my god. Oi täällä on näitä. You are too cute. Oh my god. Oh my god, minipampe on täällä. I love it. No mitäs täällä? Mä kuulin taas äänet, jonnekin tuli lisää. Sinä. Okei, sinä. Jonnekin tuli lisää, se on vain kissa. No mitäs tää? Oi, tää on hunaa slimea. I love it a lot. Olet niin söpö. Olet niin cute. Mä annoin sulle hetki pieni, mä annoin sulle ruokaa. Siitä niin, love it, eat it, noin, ja sitten sinä syöt sen. Hyvä, mua toi nälkä, kun te syötte. Harmittaa, jos semmonen peli, missä voi niinku, tämä johto sabotoi mua. Harmittaa, jos semmonen peli, missä voi niinku koskee asioihin ja tälleen, koska se olisi siistiä. Mä ottaisin joka slimin käteen. You're so big. Mikä ihana cutie sielläkin on, taas jälleen. Oi, sulla on nälkä, mä voin antaa sulle ruokaa.
ole hyvä, älä tuu mun naamaan kuitenkaan, vaikka oletkin tosi cute ja sille. Mä haluan mustan slaimin. Mä haluan mustia slaimeja. Se on meidän kokeilu number two. Mä en tiedä, voiko te saada mustia slaimeja. Mä en varmaan voi tehdä tässä mustia. I don't know. Mä veikkaan, että mä voin tehdä mustia. Tää on tosi happy näköisiä. Oikein niinku se on siellä. Eli me ollaan nyt tuolla viidakossa. Oh. Mikä... Hei, siellä on toi! Hänestä tuli kingi! Eli täällä näin, me ollaan niinku täällä aavikkoalueella. I like this! Näin kauhun jälkeen Slime Rancher on mukavaa tällaista niinku rentoutumista. No mitäs täällä? Täällä on kukkaketo. Mä laitan sinnekin pää silleen. Sopio tipuille. Mikä tää on? Oh my god! Tää on trampoliini! Voi sanoa, että tää on aika siistii. Miksi ei tällaista ollut kunnon pelistä? Jos oli, niin mä missasin sen. I don't like it very much. No niin, mä otan nyt teidät ja heitän tonne koriin. Okei. Okay. Mun pitäisi saada yksi heitettyä sinne. Mä en osunut yhdelläkään. Mä en osu teillä sinne. Älä syö sitä! Älä syö sitä, ahne. Ahne pukki. Mä en oikeesti osu tonne, I'm so sad. Mä en siis sano, että mä peruutan, mutta en mä peruutakaan. Hyblee! Okei, toi on aika huono toi hyppyni. Mä osoitan tän silleen, Movie it. Mene eteenpäin. Samalla mä imuroin täällä. Noniin, mitäs täällä on? Voinko mä katsoa täältä alas silleen? Ampa beautiful! Täällä ei ole mitään. Täällä voi niinku farmata näitä slaimeja. Niinku samaa tahtia kuin ennenkin, mutta pienempi alue vaan. Okei. Okay. No sitten olisi tuo temppelipaikka. Eli tämä näin, tämä Raunio Place. Mennään katsomaan näitä maisemia. Mä nyt kiinnostaa nämä maisemat tosi paljon. Okei, okay. Aika beautiful. Mä haluaisin mennä tuonne kiipeilemään. Siis kun mä pelaan slaimia, mä tykkään kiipeillä. Mut täällä ei voi kiipeillä. I'm a little sad. Ja sitten kordot. Mä olisin tahtonut tehdä kordoja tai nähdä niitä mun kordojani. Mut mä en voi. Hello, Radiance Fredo. You are cool. Olet siisti, kamuli. Mä en menetä HP:ta, miltä tuntuu. Sä et voi tappaa mua sitten video. Eli täällä näin. Okei, lisää kanoja. Tuolla on jotain kimmeltävää. Täällä ei ole mitään interesting. Täällä on tällainen random vesiautomaatti tai joku. Mä voin imeä sieltä vettä. Tai mä voisin imeä sieltä vettä, jos mulla olisi se vesipyssy. Mut mulla ei ole sitä vesipyssyä, joten mä en pysty. Sitten täällä on tällainen kasvimaa. Täällä on näitä... Hei hei! Oli kiva tuntea. Täällä on näitä slaimeja. Cool. Ja sitten tonne ylöskin pääsi, jos mä oikein näin. Tää on ehkä mun lempparialue näistä kaikista. Hetkö, pääsenkö mä tänne? Pääsen tänne. Really? Voisi hypätä alas muka. Okei, tässä on näkymätön seinä, en pääse. No niin, vois mä hypätä veteen? Nope. Ah, tonnekin pääsee, jassoo. Hetkö, onks täällä salareita? Tää vaikuttaa semmoiselta alueelta, että täällä olisi niinku salareita. Okei, okay, täällä ei oo mitään. Tuolla on tommonen lamppu! Go, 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 go! Pois tieltä, sepeliinit. Oikeesti tämä on tällainen tutkimusmatka. Onks täällä jotain salareita? Tosi, jos siellä on salareita, niin en mä pääse sinne. No täällä sitten on lisää näitä puita. Oh my god, niin mä haluan tonne. Mulla ei riitä tästä pikkualueet. Täällä on kana. Yhä problemaus. Mä jälppaan sua. Heti kun mä pystyn. Noin. Sitten täällä on tällainen kuutio. Noin. Täällä on tälleen, vaikka täällä ei ole näitä slaimejakaan. No sitten mennään tänne näin katsomaan, mitäs täällä olis. Mulla tuli tällainen kiva kivi. Hyväksi. Hei, so happy. Voinko mä päästä tonnekaan? Mikä siellä on? Aa, se oli aalto. Mä olisin mikä. Mä olen tonne. Tonne noin. Entäs mä imeen omaa naamaani? Okei, mä voin imeen omaa naamaani. Ois niin siisti, jos vois tuoda niitä mustia slaimeja, mutta veikkaan, että niitä... Hetkonen, pääsäks mä tuolta tonne?
Mä ehkä pääsen sinne. Mut niin, ne mustat slaimit olisi tosi siistejä. Mä en tiedä, voiko niitä tehdä tässä. Ai, mä en pääse sinne. Mä olisin tahtonut sinne. No eli sitten väkisin. En voi mennä tuonne, minne olisin tahtonut mennä, mutta... No, täällä on niinku tällaisia farmialueita, mitä voi niinku säätää. Tää on silleen rauhallisempi tämä place. Plus täällä on tää vesi. Mä tykkään alueista, missä on vettä, koska mä rakastan vettä. Entäs mä oon the king? Mä en voi olla the king. Mutta tässä on vähän slaimia. Vähän erilaisempaa slaimia. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa matti. Oh my god, tää näyttää oudolta. Niin, muistakaa painaa motivoitiin, muistakaa painaa tilosoppua, jos olette uusia. Ja tältä erää se olisi, moikka!